aloittaa. Ja julkaistaan se vaikka sitten jälkikäteen tallenteena siellä YouTube-kanavalla. Että Pasi voi vaikka meidän Facebook-sivulle ja se siihen YouTube-kanavallekin kommentoida, että olemme Akoonpohjassa ja jostain syystä ehkä liian lähellä Venäjää, YouTube ei niin kuin live-streamin anna juosta. Samoja ongelmia oli tuossa reilu vuosi sitten, kun tehtiin Parikkalan Patsaspuistossa live-streamiä ja pyörittiin muissakin kohteissa täällä, niin nehän pätki koko ajan ja jäi niin kuin tiedätte, puskuroimaan ne kuvat ja ääni ja kuva tuli eri aikaa ja muuta, että me oltiin edistämässä rajaseudun matkailua, niin se oli tosi miellyttävää, kun live-streamit ei niin kuin toimi täällä näin, mutta se on meille arkipäivää. Aloitetaan ehkä sillä, että esittelen itteni. Minä olen Usva Teija, asun tuossa Lassilan kylällä Ruokolahdella, ihan Venäjän rajalla, että siitä on muutama 100 metriä. Ja minulla on oma lehmä ojassa sillä, että siellä minä olen etätöitä tehnyt jo vuodesta 2003. Ja oikeastaan niin kuin jossain vaiheessa vielä jotenkin pärjättiin, mutta nyt tilanne on huonontunut koko ajan tässä viimeisen 2 vuoden aikana nämä yhteydet. Eli oma lehmä on ojassa tässä asukkaiden omassa hankkeessa, jonka nimi on siis Kuitua rajakuntien kyliin. Ja tämä on asukkaiden oma hanke, joka on LEADER-rahoitteinen selvityshanke. Tämä kestää vaan tämän syksyn, missä me nyt selvitetään, että löytyykö asukkaita täältä itärajalta, joilla on ongelmia nettiyhteyksien kanssa, ja onhan niitä löytynyt. Ja myös samalla niin kuin, se toimii pohjana sitten jatkolle, että tästä lähtisi liikkeelle ehkä kyläverkkojen suunnittelua, ehkä kylien ja operaattorien yhteistyöllä suunniteltavia kyläkuituverkkoja, tai emme voi vielä tietää. Mutta että tämä on semmoinen pohjatyö, joka me nyt tehdään, ja samalla kerrotaan teille, että millaisia esimerkkejä löytyy ympäri Suomea, ja erityisesti Pasi sit enemmän tekniikkapuolta valottaa, koska minä olen tässä niinku semmoinen maallikko, ihan asukas niinku työkin, että esitän paljon tyhmiä kysymyksiä, mutta annan vähän älykkäitä vastauksia. Mutta Pasi, ole hyvä, esittele sinä itsesi kanssa. Juu, eli tervehdys minunkin puolestaan ja tervetuloa tänne infotilaisuuteen. Tosiaan Viinasen Pasi ja asustelen tuolla Rautjärven Simpeleellä, Änkilän Salonkylällä. Ja sama juttu kuin meillä monella muullakin kylällä, nämä internetyhteydet on heikot siihen etätyöskentelyyn ja niissä on isojakin vaihteluvälejä. Ja yritystoiminnan puolelta, eli tietotekniikkaa, palveluita tarjoan täällä oikeastaan tässä Etelä-Karjalan alueella paikallisille yksityishenkilöt, yritykset, kunnat, niin edelleen. Ne monessa suhteessaan näiden verkkoyhteyksien kanssa ollaan tekemisissä. Ja tässä hankkeessa tosiaan noita teknisiä kysymyksiä lähden selvittelemään ja kerron teille näissä infotilaisuuksissa. Semmoisilla terveisillä. Joo, kiitos Pasi. Ja oikeastaan me voitaisiin vaikka pikkuhiljaa lähteä tässä käymään, ja tosiaan saa keskeyttää, ja kysymyksiä voi sitten jälkikäteenkin laittaa meille. Niin hämärretään vähän valoa, niin näkyy paremmin tämä meidän esitys. Eli se on se yläkulma, vasen yläkulma. Joo. Eli tämä on todellakin tiedonvälityshanke, eli me ollaan saatu tähän 100% tuki tuolta LEADERin kautta, koska tässä välitetään tietoa, että tässä ei varsinaisesti vielä aleta mitään sen kummempia suunnittelemaan. Ja meillä on näitä infotilaisuuksia ollut kaikissa kunnissa, no Imatralle on vielä tulossa, mutta reilu 10 infotilaisuutta eri kylillä. Ja nyt tähän saarelle tultiin ihan sen takia tähän Akoonpohjaan, että ajateltiin, että tästä sitten lähikyliltä, kiva kun olette tullut paikalle kuuntelemaan nyt tätä meidän infoa. Mutta tosiaan tämä on 4 kunnan alueella, Imatra, Parikkala, Rautjärvi, Ruokolahti ja maaseutualueet nimenomaan. Eli tämä kun on maaseuturahastosta tuettu tiedonvälityshanke, niin tämä koskee nimenomaan niin kuin nyt. No itse asiassa nämä on kaikki nykyään LEADER-alueita, mutta nimenomaan tämä kyläverkkotuki
jota tässä koko ajan mietitään, että joka voisi olla se rahoituskeino näille kyläverkoille, niin se on nimenomaan haja-asutus- ja maaseutualueen niin kuin tukimuoto. Ja minkä takia sitten tähän hankkeeseen on lähdetty, niin oikeastaan varmaan täällä läsnä oleville ei tarvitse ruveta niin kuin perustelemaan, että miksi tämä hanke tarvittiin, koska tämä on niin kuin osa meidän kaikkien arkea. Ensimmäinen on se, että yhdenvertaisuus, eli nyt kun kaikkia palveluja viedään enemmän ja enemmän nettiin ja kaikki digitalisoituu, niin ne palveluthan on paljon paremmin sellaisten käytössä, joilla on hyvät verkkoyhteydet esimerkiksi saatavana. Ja maaseutu tässä kohtaa ei ole yhdenvertainen sen muun Suomen kanssa, jossa yhteydet pelaa. Ja nyt vielä, kun tähän on niin kuin potenssiin 100 ongelmaksi tullut nämä huononevat puhelinyhteydet, eli sen 3G:n alasajon, kun Elisa teki sen jo keväällä, niin meistä monihan on vaihtanut sen jälkeen Telialle ja DNAlle nettiyhteydet ja puhelinliittymät. No nyt ne taas toimii ehkä hetken, mutta sen jälkeen kun toinenkin operaattori ajaa sen 3G:n alas, niin täällähän tilanne on aivan katastrofaalinen, jos ei joku tee jotain. Ja se mikä on hienoa, että kunnat on nyt herännyt tässä asiassa, että on saanut paljon julkisuutta, erityisesti nämä huonot puhelinyhteydet, jotka liittyy suoraan myös huonoihin mobiiliyhteyksiin. Tämä on arjen turvallisuuskysymys sen takia, siitä on puhunut, ja huoltovarmuuskysymys sen takia, että on ollut myös tilanteita tässä hankealueella, missä vaikka ensihoito ei ole saanut lääkäriin yhteyttä, kun on ollut vaikkapa Rautjärvellä niin jotain potilasta hakemassa, niin siellä on joutunut ensihoitaja juoksemaan ympäri tonttia, että on saanut lääkäriin yhteyden. Tai sitten vaikka meillä on virallinen kylähullu Outi täällä, niin Outi, kerropa, millainen esimerkiksi toissa viikolla sinulla oli aika mielenkiintoinen tilanne. Kerrohan. Joo, minulla on Räikkösen Outi sieltä Lassilan kylältä kanssa kotoisin ja on heinäkuun 2. päivä viime kesänä saanut valtakunnan virallisen kylähullun numero 17 titteliin Pohjois-Nissä. Mutta se, että mitä minulle kävi, niin olin Teams-yhteydellä Etelä-Karjalan kylien hallituksen kokoukseen. Ja jo 4,5 kilometriä kotona pois, niin pääsin siihen Teams-yhteyteen kiinni. Me istuin autossa siellä ja hoidettiin kokous toisaalta, minä join takaisin kotiin. Sitten samana iltana kello 19.30, niin minulla oli etälääkäri vastaan. Se pääsi vastaan oli hyvin mielenkiintoinen homma. Koetoin netti, ei toimi kunnolla puhelimet. Ja ajoin taas muutaman kilometrin kotolta pois, niin oli siellä keskellä kylää. Katsoin, että nyt on nettiyhteys. Lääkäri yritti sitä videopuhelun saada, se saikin ja minä pääsin sinne sitten menemään sieltä kylältä ja ei se toiminut. Sitten se soitti minulle se etälääkäri ja sen kanssa silleen hoidettiin tämä vastaanotto. Elikkä kyllä minä luulen, jos istuttu oma kuvanpöydän ääressä, että se nettiyhteys olisi edes toiminut, mutta ei. Et minulla oli tällainen omakohtainen kokemus. Niin, tämmöinen hyvin tuore nimenomaan. Ja näitä omakohtaisia kokemuksia löytyy meidän kaikkien kotikyliltä, ketkä ollaan täällä tänään. Tämä ei ole niinku mikään harvinaisuus, plus vielä näiden rajakuntien kylistä kaikista. Ja tämä on osa arjen turvallisuutta olisi se, että jos vaikka ikääntynyt on pihalla töissä, jotain pientä piha-askaretta tekee siellä tai lähtee käymään mustikassa lähimetsässä, niin kyllä arjen turvallisuutta on se, että jos siellä kaatuu tai kompastuu tai jotain sattuu, niin saat soitettua jollekin läheiselle tai apua itsellesi. Ja tuolla on myös esimerkkejä tänä syksynä, että kun marjastajat tai sienestäjät on eksyneet toisistaan, niin he ei ole niin kuin löytäneet toisiaan, kun ei olekaan puhelimet toimineet, vaikka se masto näkyy siinä vieressä. Niin eihän tämä ole, niin kuin, ei tämä voi olla ja jatkuu näin. Ja sitten, jos ajatellaan nyt tätä naapurimaan vaikutusyrityksiä, mitä viime päivinäkin on todistettu, niin kyllähän niin kuin myös huoltovarmuuden kannalta niin sellainen valokuitu, joka menisi tuolla maan alla, niin olisi hieman turvallisempi vaihtoehto kuin nämä nykyiset mastot, ihan vink vink.
No sitten tämän alueen kunnat puhuu alueen elinvoimasta, että siis kuinka saadaan väki pidettyä täällä, kuinka saadaan meidän nuoriso palaamaan tänne opiskelujen jälkeen ja kuinka niin kuin, täällä on upea luonto, niin kuin Itä-Suomessa on, aivan ainutlaatuinen, että kuin tärkeää on pitää huolta tästä meidän vetovoimasta. Mutta nyt kun katsoo niitä kuntien strategioita, niin ne kaikki asiat, mitä siellä luetellaan, vaatisi toimivia puhelin- ja tietoliikenneyhteyksiä. Ja niitä harvan kunnan strategioissa löytyy. Et silloin vajaa 10 vuotta sitten asukkailla oli idea tällaiseen samanlaiseen valokuituselvityshankkeeseen, ja se silloin kaatui Leaderissä, että siellä ei hyväksytty rahoitusta sille. Nyt sitten muu Suomi menee jo paljon edellä. Ehkä joo, ihan hyvä, koska me voidaan ottaa oppia niistä virheistä, mitä muut kylät on tehnyt ja kunnat ja muut, koska kaikki on mennyt eteenpäin. Mutta silti alueen elinvoiman kannalta niin tämä on niinku, se on vaan niin, että se yrittäminen, meilläkin on perheessä 2 yritystä ollut jo 20 vuotta, kun on asuttu tuolla Lassilan kylällä. Ja kyllä se tiedonsiirto, kun ei pysty niin kuin Teamseja hoitaa siististi, sanonko näin, että jos ne pätkii ja vaikka isännöit jotain Teams-kokousta, niin kyllä se hävettää, että siellä äänet menee puuroksi. Tai kun mun mies on niin musiikkijuontaja, niin hän joutuu öisin lataamaan musiikin, jota hän käyttää, koska sekin ostetaan nykyään verkosta. Tai jos sinä teet itse, tuotat valokuvataidetta tai jotain muita produktioita, joita sinä haluat jakaa maailmalle, niin eihän se tällaisilla tietoliikenneyhteyksillä onnistu. No sitten äsken jo oli tuosta palvelujen saatavuudesta, että jossain vaiheessa meillä, muistatte, meillä ei ollut internetti kuin siellä kotitietokoneella. Sitten se oli yhtäkkiä puhelimissa, televisioissa ja pikkuhiljaa se on kohta kaikissa esineissä ja se on väistämätöntä. Ja täällä on valvontalaitteita kiinteistöillä, yrittäjillä, kesämökeillä, on kauko-ohjattavia lämmitysjärjestelmiä yrittäjillä, matkailualan yrittäjillä, erityisesti jos haluaa laittaa mökin saunat päälle, kun sinne on tulossa asukkaita, niin onko se täällä aina mahdollista, kun täällä ei netti toimi. Ei toimi maksupäätteet, ei toimi asiakkaiden kartat, jos he lähtee maastoon. Se on turvallisuuskysymys jo, että jos tuolla vaeltelee pitkin metsiä eikä matkailijatkaan saa yhteyttä tai karttaohjelmat ei pelaa. Siis palvelut kun menee sinne verkkoon, niin tilanne on vaan se, että jos Etelä-Karjalan hyvinvointialuekin esimerkiksi nyt ilmoittaa, että he käyttää nyt 2 miljoonaa digitalisointiin. Että 2 miljoonalla kehitetään näitä digitaalisia palveluja. No ketkä meistä niitä pääsee käyttämään? Tässä jokainen ikääntyy, niin onko pakko muuttaa sitten keskustaan asumaan? Tosin sielläkään ei tänään vissiin kaikissa kirkonkylissä toimi ihan moitteettomasti nuo yhteydet, mutta että jos Etelä-Karjalan hyvinvointialuekin digitalisoi palvelujaan, niin toivottavasti siellä myös pidetään esillä tätä, että hei, tämä infra pitäisi asukkaille olla kunnossa. No nythän oli lehdessä siitä, että vielä Etelä-Karjalassa olevat ilman kuituyhteyttä olevat maaseutualueet Lappeenrannassa, Imatralla ja näissä hankekunnissa täällä itärajalla, niin jos tänne tulisi kuitu, niin sen kustannus oliko se 57,4 miljoonaa, se tulee tuolla myöhemmin. Mutta sitten kun vertaa, että samaan aikaan meillä on yksittäisillä kunneilla valtavan isoja rakennusinvestointeja, ihan viime viikolla uutisoitu yksi, joka on yli 44 miljoonaa ja niin poispäin. Ja kun ajatellaan, että tässä kuitenkin puhutaan isosta alueesta ja lähes 25 000 kiinteistöstä, niin eipä se enää tunnukaan niin hurjalle se investointi. Mutta palataan siihen myöhemmin. Yrittäminen on vaikeaa, matkailualan kehittäminen on vaikeaa, maatalous, on se sitten karjatilalliset tai viljaa viljelevät tyypit tai mitä tahansa viljelevät, niin semmoinen nykyaikainen maatalous ja karjatalous, niin sehän on viety sovelluksilla myös hyvin pitkälle verkkoon. Ja se on aika hurjaa, kun
kun yhteydet ei toimi täällä. Eli se kilpailukyky silloin esimerkiksi vaikka läntisen Suomen ja niin kuin, maatalousyrityksiin, niin sehän on huomattavasti heikompi. Puhumattakaan sitten etätyöstä ja etäopiskelusta. Et korona jo näytti sen, että kuinka paljon on ihmisiä, jotka pystyisivät tekemään etätöitä. Ja mekin tiedetään, että kylälle olisi heti nuoria muuttamassa Turusta, jotka jos olisi kunnon yhteydet, niin he pystyisivät kummatkin harjoittamaan ammattiaan siellä kylällä. Ja puhumattakaan niin kuin opiskelijoista, korona-aikana oli vielä koulutkin etänä, niin nämä kaikki vaatis toimivia yhteyksiä. Ja sitten kun puhutaan meidän ikääntyvä väki, joku sanoo, että eihän ikääntyvä väki tarvitse mitään nettiä. Kyllä tarvii. Meistä jokainen, joka täällä me ikäännytään. Ja jos yhtäkkiä meiltä viiää sen niin kuin mahdollisuus niin kuin olla yhteydessä somen kautta ja muuta, ja sen takia pitää muuttaa keskustaan asumaan, ettei yhteydet toimi, niin ei se nyt ihan oikein mene. Joulun aikaan, kun sitten lapsia ja nuoria, eli niitä jälkipolvia tulee sinne maaseudulle Mummilaan, niin minä lasken, että meillä viime joulun aikaan oli parhaimmillaan 30 älylaitetta siinä kiinteistössä. Kun siinä, tiedätte jo, että pienilläkin koululaisilla on ne kännykät, ne pelailee, pitää yhteyttä kavereihin. Sitä ei voi, no tietysti se on helppo kieltää siellä Lassilassa, kun yksi kerrallaan on voinut olla netissä, niin sitä on niin kuin joutunut rajoittaa. Mutta se, että joku haluaisi katsoa Pipsapossua iPadilta ja toinen haluaisi vaikka seurata jotain urheilua ja kolmas ehkä olla somessa ja neljäs lukea vaikka tai kuunnella musiikkia tai jotain muuta tällaista striimiä katsoa, niin sehän ei onnistu. Että kyllä niin kuin osana vapaa-aikaa niin entistä enemmän lehdet menee digiin, tiedätte, posti tulee enää muutamana päivänä viikossa, TV-ohjelmat menee nettiin, HD-lähetykset alkaa 2025. Näinhän Yle ilmoitti, että he siirtyy HD-lähetyksiin. Antennilähetykset loppuu 2030. Sitten musiikki, kirjat, pelit, kaikki suoratoistopalvelut. Niin tilanne on vaan se, että se verkko tarvitaan. Ja sitten tämä kaunis ajatus siitä, että kuinka täällä kylillä ja maaseudulla ja maakunnissa me niin kuin edistämme näitä älykkäitä ratkaisuja, jotka on energiatehokkaita ja tukee tätä ilmastonmuutoksen vastaista taistelua, niin enpä tiedä, onko se savumerkeillä kovin ilmastoystävällistä, kun netti ei toimi. Mutta nämä on aika itsestäänselviä asioita meidän maaseudun ihmisille. Ja senpä takia me ollaan nyt sitten kerätty sitä kiinnostusta, eli kun meillä on tämän hankkeen kotisivu rajakuntien kuitu.fi, niin sinne voi käydä ilmoittamassa kiinnostuksen. Tämä on vaan siis kiinnostuksen ilmaus, jolla me niin osoitetaan tämän hankkeen päätteeksi, että tällä alueella asuu asukkaita, joita tämä kiinnostaa, tämä kyläverkko. Tai ylipäänsä toimiva nettiyhteys, sehän voi olla joku muukin kuin kyläverkko. Nyt sitten tämä on semmoinen hauska kartta, johon uskoo ministeri ja uskoo ministeriön virkamiehet, mutta siihenpä se sitten melkein jääkin. Eli tämä on Traficomin kartta, jossa niin kuin kerrotaan, että kuinka mahtavan hyvät yhteydet täällä on. Ja minä itse asun tuolla, ihan Venäjän rajalla, ja kattokaa, minulla on ihan älyttömän hyvät yhteydet. Varmaan sellaista 1000 megaa. Niin kuin. Ja tämä on se kartta, jonka mukaan niin kuin esimerkiksi kansanedustajille ja ministereillekin jopa sanotaan, että täällä on ihan hyvät yhteydet. Että okei, täällä Parikkalassa ja Rautjärvellä on tämmöistä valkoista aluetta, kun tietoa ei ole saatavilla. Mutta nyt esimerkiksi kun Parikkalasta ja Rautjärveltä on aktiivisesti kunnat vienyt tuonne Traficomille ja ministeriön viestiä, että täällä ei toimi, niin jostain syystä ne aina kaivaa tämän Traficomin kartan. Ja siellä on varmaan sitten vielä sellainen kartta, että täälläkin toimii ihan hyvin. Mutta tämä on ihan heidän nettisivulta otettu. Ja minä olen ehkä tämän valinnut sen takia, että tämän valheen paljastaa se, että tuossa kohtaa, missä minä asun, niin pitäisi tosiaan olla ihan huippuyhteydet.
Ja no, mikä on sitten se totuus? Tässä on tuo Puhakaisen Tuomo, joka on pitkän linjan tämmöinen valokuituguru ja ollut tuolla Saimaan kuidun puolella ihan tämmöinen edelläkävijä näissä kylien valokuituasioissa. Kyläniemi, hänen kotikylänsä taisi olla ensimmäisiä, joihin tuli tänne maakuntaan kyläkuitu, niin myös häneltä tilattiin sitten vähän tietoa, että paljon maksaisi, jos tänne Etelä-Karjalaan kylille tehtäisiin kaikkiin maaseutukyliin vedettäisiin sitä valokuitua. Niin tässä on yksi hyvä hoksautus, mikä häneltä tuli, että lähes 1/4 Suomen pinta-alasta on niin kuin tämmöisen 5G-rajoitusalueen sisällä ja nimenomaan täällä Venäjän rajan pinnassa. Ja tähänhän tämä syy on tietysti tämä itäinen naapurimme, mutta se on asia, naapuria emme voi vaihtaa, mutta meillä saattaisi olla ratkaisu siihen, että saataisiin puhelimet ja yhteydet toimimaan, niin juuri se, että vedettäisiin ne valonnopeus sinne maan alle kylille. Nyt sitten tällä maaseuturahoituskaudella niin maaseutuvirastohan on kertonut, että rahaa on EU- ja valtion puolelta varattu tällaisille kyläverkoille ja laajakaistan rakentamiselle. Että se on ihan niin kuin osa tätä EUn Green Deal-tavoitetta, että edistetään ja tuetaan investoinnein seuraavan sukupolven laajakaistayhteyksien laajentamista maaseutualueille ja syrjäisille alueille Euroopan vihreän kehityksen ohjelmaan sisältyvän tavoitteen mukaisesti, eli pyrkien varmistamaan nopean laajakaistan 100% kattavuus vuoteen 2025 mennessä. Eli tällainen tavoite on asetettu ja tähän on Suomikin sitoutunut. Ja tässä vähän lisää tietoa, eli näitä kyläverkkohankkeita toteutetaan nimenomaan maaseutualueella, jonne markkinaehtoisesti näitä huippunopeita tietoliikenneyhteyksiä ei saada. Tukea voidaan myöntää maksimissaan 65%. Ja tämä on nyt sillä tavalla muuttunut, että ennen näissä tuissa oli se kuntarahoitusvaade, oliko se 33%, niin nyt se on poistunut kokonaan. Että vaikka olisi semmoisen kunnan alueella, että kunta sanoo, että no go, me emme anna euroakaan, niin silti asukkaat voi lähteä näitä kyläverkkohankkeita esimerkiksi yhteistyössä valokuituoperaattorien kanssa toteuttamaan. Ja sitten on myös mahdollisuus toteuttaa tällaisia yhteisöllisiä hankkeita, joihin sisällytetään myös talkootyötä, joka hyväksytään yksityiseksi rahoitukseksi. Tuolla on kohtuullinen esimerkki, että tällaisia on tehty. Ja tätä tukea voi siis nykyisin hakea niin kuin alan yritys, joka toteuttaa tällaista hanketta, kuin sitten julkisoikeudelliset yhteisöt, osuuskunnat, järjestöt, osakeyhtiöt, näin. Ja tuella on tietysti muutamia ehtoja. Yksi on se, että se tietoliikenteen rakentaminen, että se on teknologiariippumatonta, ja edellytyksenä on, että se takaa 1 gigan nopeuden toimivan yhteyden. Ja rahoitus käynnistyy tämän vuoden aikana ja sitä on niin kuin nyt seuraaville vuosille varattu tuo 53 miljoonaa ja siitä 5,3 on täällä Kaakkois-Suomen elyn alueella. Ja sehän haetaan tuolta Hyrre-järjestelmästä, niin kuin esimerkiksi nämä LEADER-hankkeetkin haetaan. Ja se, että tällä hetkellä on hieman mystistä se, että kun alkusyksystä tuli uutisia, että valtiovarainministeri olisi sanonut, että nämä on veetty yli nämä kylien laajakaistarahat, että mitään ei tule ja koko laajakaista-momentti poistetaan, niin nyt kuitenkin kun kansanedustajat kysyvät ministeriltä näistä huonoista tietoliikenne- ja puhelinyhteyksistä täällä itärajalla, niin ministerin vastaus, joka siis tuli pari viikkoa sitten, niin siellä kyllä ministerikin sanoi, että kyllä laajakaistan rakentamiseen on maaseuturahastosta varattu tuleville vuosille 53 miljoonaa. Että sitä nyt, että ketä tässä uskoo, niin ei oikein, se on hieman epäselvää, mutta tämä on nyt viimeisin tieto, mitä ainakin maaseutuvirasto edelleen jakaa.
No tässä sitten nähdään sitä Tuomo Puhakaisen tekemää laskelmaa siitä, että paljon se valokuituverkon rakentaminen tulisi maksaa tänne haja-asutusalueelle. Muistin näköjään väärin, se oli 57,4 miljoonaa. Ja tämä siis kattaa kaikki nämä maakunnan tällä hetkellä rakentamattomat maaseutualueet. Ja tuntuu tietysti isolle summalle. Mutta sitten jos me ruvetaan miettimään sitä toisella tavalla, että me hankkeistetaankin se esimerkiksi niin kuin järkevästi useammalle vuodelle ja tehdään semmoinen hyvä suunnitelma, niin silloin se ei enää tunnukaan niin hurjalle. Ja tosiaan, jos siihen vielä saadaan julkista tukea about 65%, niin kun kuitenkin näissä asukkaiden laajakaistahankkeissa on ideana se, että se yhteys pitää olla kohtuuhintainen ja että siitä ei esimerkiksi, jos sen kylä joku osuuskunta toteuttaa, niin siitä ei jää velkaa kylälle. Eli toisin kuin me tiedän, että täällä hankealueella on esimerkiksi näitä vesi- ja jätevesiosuuskuntia, joista on jäänyt vähän huono maku joillekin kylille, niin sellaisia samoja virheitä niin kuin pyritään välttämään, että kylille jäisi velkaa näiden projektien jälkeen. Ja nyt jos katsotaan vaikka tätä Etelä-Karjalan aluetta, niin täällä on tosiaan erilaisia kiinteistöjä, kun lasketaan pysyvän asunnon, vapaa-ajan ja liikeyrityskiinteistöt, niin koko tuolla alueella siis tuommoinen reilu 24 000. Sitten kun otetaan Parikkala, niin täällä Parikkalassa on pysyvä asunnon kiinteistöjä, siis nimenomaan maaseutualueella yli 2000, vapaa-ajan kiinteistöjä yli 1600 ja liike- ja yrityskiinteistöjäkin yli 200, eli yhteensä yli 4000 kiinteistöä, siis Parikkalan maaseutualueilla. Ja tässä on sitten vähän kunnittain vielä eritelty niitä kustannuksia, että nyt kun ollaan Parikkalassa esimerkiksi, niin kuten äsken puhuttiin, niitä kiinteistöjä on yli 4000, ja rakentamisen kustannusarvio on 9,6 miljoonaa, rakentaminen ja suunnittelu on sitten yhteensä, toi on 45 000 toi suunnittelukustannus tuossa. Eli sitten jos ajatellaan, että tämä summa 9,6 miljoonaa jakautuskin niin kuin vaikka 3-4 vuodelle, ja sitten kuitenkin sitä rahoitusta haetaan sieltä ELYn kautta, niin ei nämä mitenkään mahdottomille hankkeille tunnu sitten kuitenkaan. Että tuommoinen iso yksi summa saattaa äkkiä sokastaa, että unohdetaan koko juttu, yli 50 miljoonaa. Tässä on hyvä esimerkki kyläverkosta Vaaran kylä Kainuussa. 39 taloutta ja parikymmentä kesäasukasta ja 3 toimivaa maatilaa. Ja 100 kilometriä on Venäjän rajalle matkaa, eli ei se välttämättä aina Venäjän raja ole se syy, että näitä kyläverkkoja ruvetaan rakentamaan, että tiedätte, tätä syvää maaseutua on Suomessa kyllä Kainuussa ja Lapissa ja monessa muussakin paikassa ihan, että Venäjän raja ei ole se ainut syy, että ne ei toimi ne yhteydet. He haki suunnittelurahaa 7 tonnia Leaderiltä 2019 ja toteutti sen koko kyläverkon sen suunnitteluhankkeen. Paltamon kunta ei lähtenyt mukaan, mutta antoi välirahoitusta, koska ELYhän maksaa aina kuittia vasta jälkikäteen. Niin tässä sitten Paltamon kunta oli antanut välirahoitusta tälle hankkeelle. He sai ELYltä 70% rahoituksen ja heillä kokonaiskustannus oli 236 000 ja runkolinjaa rakennettiin 11 kilometriä. Liittymismaksu 850. Ja se, miten he sai liittymismaksun noin matalaksi, oli se, että siellä kaivuutyöt hoidettiin itse kiinteistölle. Eli tästä valokuiturakentamisessa se suurin kustannus niissä verkoissa on nämä maansiirtojutut. Kaikki maansiirtoon liittyvät asiat, niin nehän kattaa noin 60% siitä valokuituhankkeen niin kuin kuluista. Niin senpä takia tässä hankkeessa
koska sieltä pari kaveria osti, oliko se niin, että ne osti pienen kaivinkoneen ja ne hoitelikin niin kuin sillain. Mie vähän epäilen, että ne oli vielä eläkeläistyyppejä ne tyypit. Jotenkin jäi vähän sellainen kuva. Niin liittymismaksu oli 850. Ja kaikille kiinteistöille tehtiin varaus ja kaikille oli sama hinta riippumatta kuinka pitkällä se oli runkolinjasta. Ja sitten tässä vaan tällaisena esimerkkinä, että samaan aikaan siellä sähköyhtiö kaivoi samalla kylällä, mutta ei mitään yhteistyötä. Ei onnistunut. Tästä on erilaisia esimerkkejä. Lapissa on myös esimerkkejä, että sähköyhtiön kanssa on hyvin onnistunut yhteistyö. Ja samaten Järvi-Suomen alueella on nyt Suur-Savon sähkö on ollut tässä niin kuin hyvänä esimerkkinä sähköyhtiöistä, että on lähdetty kyläverkkoja tai toteuttamaan niitä yhdessä kylien kanssa. Loppujen lopuksi hyö alitti sen kustannusarvion. Se tekokustannus oli noin 7 tonnia per talous plus se talkootyö. Ja minun mielestä oliko se just täällä, että kun tuossa puhutaan noista varauksista, niin jokaiselle kiinteistölle tehtiin se varaus ja kiinteistöt ei vastustanut sitä, että siitä varauksesta maksettiin 20 vuosimaksua, vaikkei sitä heti otettu käyttöön. No sitten Tunturi-Lapissa, siellähän on jo 10 vuotta rakennettu näitä kyläverkkoja. Siellä on Tunturi-Lapin Leader, jolla on koko ajan hanke päällä, mikä tukee kyliä ja neuvoo hakemaan näitä ja ihan kädestä pitäen niin kuin jeesaa ja jakaa tietoa. Siellä on Tunturi-Lapin Leaderin alueella on 27 osuuskuntaa ja yli 40 kylässä ja sinne on rakennettu verkkoa noin 3000 kilometriä ja liittymiä 4500. Siellä on ollut näitä viestintä- ja kehityshankkeita jo yli 10 vuoden ajan. Eli minun mielestä se on niin kuin olennaista, että jos täälläkin lähdetään kylillä verkkoja toteuttaa, niin ei voi ajatella, että no kylä hoitakoon itse sen, vaan siinä tarvii rinnalla koko ajan jonkunnäköistä neuvontaa ja tukea ja muuta, ettei siinä niin kuin kylät jää yksin ja että osataan kaikki rahoituskanavat käyttää ja pidetään koko ajan se avoimena se homma, että joka ikinen asukas ymmärtää, jos ne on liittymässä, että mitä ne on ostamassa, paljon se maksaa, mitä sillä saa. Ja sitten Tunturi-Lapin alueella, niin siellähän on kylien väelle ihan maksettu siitä myyntityöstä. Eli että sinne ei ole laitettu niin kuin, minkään valokuitufirman tyyppiä tallustamaan talosta toiseen. Me tiedetään, kuinka luotettavia nämä myyntimiehet on provikkapalkalla. Vaan siellä on kyläläiset itse hoitanut sen myyntityön ja siitä on sitten saanut korvausta. Myös Tunturi-Lapin Leaderialueelle kunnat on ollut aika nihkeitä tähän yhteistyöhön. Siellä on Valokuitunen ollut nimenomaan se valoverkko-operaattori, jonka kanssa tämä on hyvin toiminut. Ja siellä liittymähinnat on ollut tuollaista 1100–1500. Ja siellä on myös sähköyhtiöiden kanssa joillain kylillä onnistunut yhteistyö, mutta se pitää huomioida, että sähköyhtiön kanssa kun tehdään yhteistyötä, niin silloin ei niin tietenkään mikään talkootyö onnistu, että siellä ei niin voi lähteä niin talkootyönä kaivelemaan yhteisiä ojia sähköyhtiön ja valokuituyrityksen tai osuuskunnan kanssa. No sitten Saimaan kuitu on tässä lähellä ja moni on minulle esittänyt kysymyksen, että no miksei se Saimaan kuitu voisi tulla tännekin. No se asiat ei ole niin yksinkertaisia. Mutta Saimaan kuituhan on siis Savitaipaleen, Taipalsaaren ja Leminkuntien omistama tämmöinen valokuituverkkoyhtiö. Ja tällä hetkellä rakentaa Luumäelle ja voitte tuolta saimaankuitu.fi-sivulta katsoa, että miten heillä on se homma siellä edennyt ja millaisia suunnitelmia on. Sitten tuon Lopen kuidun minä otin tähän sen takia, että tämä on niinku tämmöinen Järventaustan kyläkuituosuuskunta, jonka takana on tämä Järventaustan kyläyhdistys, joka on perustanut tämmöisen kyläkuituosuuskunnan. Mutta se on jännä, että tämä yhden kylän kyläkuituosuuskunta rakentaakin useille kylille tätä kyläkuitua. Eli tässä on aika jännä tämä. Ja Lopen kunta on 10% osuudella ollut mukana sekä antanut rakennusaikaista lainaa.
ja ollut niin kuin tuon runkokuidun rakentamisessa niin kuin mukana. Ja lopenkuitu.fi, niin ihan mielenkiintoinen, käykää tutustumassa. Nyt sitten vielä tässä päätteeksi minulla on näitä, tämä on hirmu selkeä tämä teleoperaattorikartta Suomessa, että meillä on Elisa, Teli ja DNA, ja sitten meillä on noin Moimobiili, Globetel ja Ahvenanmaalla omansa. Mutta sitten kun mennään tänne kuituoperaattoripuolelle, niin tässä ei varmaan ole edes kaikkia. Ja kun olen näitä googletellut ja niin katsonut, niin aika harvan sivulta löytyy, että ketä on omistajina taustalla. Ja minun mielestä on, minä olen semmoinen kotimaisuuden kannattaja, että jos tänne meidän alueelle ruvetaan kyläkuitua tekemään, niin minusta olisi ainakin hirmu hienoa, että se kuituoperaattori, kenen kanssa tehdään yhteistyötä, niin olisi niin kuin mahdollisimman paikallinen omistukseltaan tai vähintäänkin kotimainen yhteistyökumppani, koska ihan kaikkien näiden osalta ei niin kuin omistustaustoja pysty edes selvittämään, että olisi ihan mielenkiintoista tietää. Ja tietysti helpointa meidän kannalta, asukkaiden kannalta olisi se, että kylät ja joku kuituoperaattori, valokuituoperaattori lähtisi tekemään yhteistyötä, ja puhumattakaan, että jos saataisiin niin kuin paikallisia sähköyhtiöitä ainakin joidenkin kylien osalta vielä niin kuin mukaan, niin silloin nimenomaan tämä valokuituoperaattori voisi hakea elyltä sen 65% tuen, mutta se edellyttäisi sitten tietenkin sitä, että meille se kaikki on avointa, että me nähdään, mistä kustannukset koostuu, mihin raha menee ja että se on meille kohtuuhintaista ja että meille puhutaan ymmärrettävää kieltä. Eli ei ole tyhmää kysymystä, koska me tarvitaan nämä yhteydet, nämä puhelinyhteydet ei tule täällä paranemaan. Joka ikinen, tai nämä 2 operaattoria, jotka täällä nyt Elisa ja Telia on, niin kummatkin on sanonut, että tilanne on tämä ja turha odottaa parempaa. Ei ole luvassa. Niin silloin ei meillä ole muuta vaihtoehtoa kuin valokuitu, jolla myös sitten saadaan siellä kiinteistöllä myös se puhelinyhteys toimimaan. Mutta näistä valokuidun teknisistä ominaisuuksista ja muista, niin tässä vaiheessa minä luovutan puheenvuoron Pasille, koska hän on sitten enemmän niin kuin ymmärtää näistä asioista. Ole hyvä, Pasi. Tai olisiko teillä ollut jotain kysyttävää tässä vaiheessa vai Sakari? Sillä ministerillä oli ihan oikein halu lopettaa nämä rahat jo ensi vuoden alusta, mutta törmäsi lainsäädännön hitauteen, niin se ei sitten onnistunut, mutta lainsäädäntövalmistelu on käynnistetty ja 2024 lopussa se on valmis ja sen jälkeen 250 miljoonaa näistä rahoista lähtee ja elyt ja avit häviää. Käykö samasta liidet, eli saa nähdä, että aika vähän jää rahaa jäljelle ja ensi vuosina aikaa käytännössä tehdä mitään, jos ei hallituksen päätä saa kääntää. Joo. No minä luulen, että EU-puolellakin tämä alkaa siinä vaiheessa hieman ihmetyttää, koska nimet on jo papereissa. Että ne sopimukset on viime keväänä allekirjoitettu, komission ja Suomen valtion väliset sopimukset. Että näiden purkaminen, niin ihan mielenkiintoinen nähdä, että miten onnistuu. Huhu liikkuu. Joo. Mutta ministeri silti 2 viikkoa sitten sanoi, että rahaa on. Joo, mutta hän sanoi, että tälle maaseuturahaston kaudelle on 53 miljoonaa. Että siinä ministerin vastauksessa. 53 miljoonaa 3 vuodelle, sinne piti olla 750 miljoonaa. Niin, siellä puhutkin nyt vähän laajemmasta rahoituskuviosta. Koko maaseuturahastosta, joo. Joo. 2,5 miljoonaa. Totta, joo. Minä puhun nyt vaan näistä kyläverkko-laajakaistarahoista. Joo, no katsotaan miten käy. Tämän takia edunvalvontaa, että missään tapauksessa ei kannata antaa periksi tässä. Siitä lähdetään, että toivotaan, että saadaan niitä rahoja. Joo, kyllä, juuri näin. Kyllä.
Joo, ja siis tilannehan on se, että jos tämän alueen kunnat olisi tajunnut 5 ja 10 vuotta sitten jo hoitaa tämän, niin meidän kilpailukyky niin kuin alueena olisi aivan toista luokkaa, mitä on tällä hetkellä. Mutta nimenomaan, että nyt sitä ei ole päinvastoin, että jengi lähtee pois. Mutta Pasi, kerrohan sie. Joo, kiitoksia. Tosiaan tekniikkapuolta sinne valokuituasioihin lähettäisiin tässä minun osuudessaan käymään ja toki myöskin noita sivutaan noita rahoitusvaihtoehtoja ja malleja sieltä. Lähdetään vähän sitä hintaa miettimään sieltä ja tosiaan tuohon äskeiseen puheenvuoroon sinällä, että tavallaan sotii aika paljon vastaan siihen, että tuolla EU-tavoitestrategiassaan on, että 25 ne Suomessakin päästä siihen, että niin taajama kuin haja-asutusalueilla niin olisi vähimmäisvaatimuksena se 100 megan yhteydet ja se olisi mahdollinen myös nostaa sinne gigabitin yhteydeksi ja kuten käytäntö on näyttänyt, sehän ei Suomessa toteudu tuohon nopean valokuitulaajakaistan piiriin, ne ei puoliakkaan myöskään taajamassa olevia asukkaita, ne eivät ole siihen nopeusluokan piiriin pääsemässään ja voitaisiin ajatella siinä kohtaa, että teknologian edelläkävijämaana ne Suomenkin asema ne on tuossa kohtaa aika lailla asetettu uhatuksi, eli kyllä valokuiturakentamisessa tuolla monessakin artikkeleissa, mitä näihin infoloihin nyt kun ollaan käyty läpi, ne puhuttaisiin valokuiturakentamisessa ihan EU-tasolla, ne ollaan kehitysmaa-asemassaan siinä suhteessa. Tosiaan tässä osuudessaan ne kerron tuosta valokuituverkosta ja sitten myöskin nämä mobiiliyhteydet, eli tänä päivänä se 4G kautta 5G-verkko, mitä se pitää sisällään ja mitä se käytännössä meidän näkökulmastaan täällä Kaakkois-Suomessa, itärajan tuntumassa ja haja-asutusalueellaan pitää sisällään. Mikä on valokuitu ja miksi me sitä tarvittaisiin, sitä jo tuossa nyt käytiin läpi. Eli valokuituyhteydellä mahdollistetaan tänä päivänä se tunnetuin ja vakain nopeus sieltä, mikä näihin datayhteyksiin nähden ne olisi välttämätön. Ja voitaisiin vähän yksinkertaistettuna kertoa että päästään noissa kuitukaapeleissa tänä päivänä lähelle jopa valon nopeutta, eli siellä se kuitukaapeliteknologia on ottanut harppauksia eteenpäin, että se vaimeneminen ja hidastuminen siellä kaapeleissa ne ollaan päästy hyvinkin lähelle tuonne valon nopeutta siellä tyhjiössä, mikä on tuo noin 300 kilometriä sekunnissa. Ja tosiaan, missä me tarvitaan sitä valokuituyhteyttä, tuossa jo edellä kävimme läpi, eli nämä nykyaikaiset puhe- ja TV-palvelut, hyvinvoinnin ja työskennellyn, turvallisuuden, koulutuksen ja ylipäätään vaikka viihdepalveluiden käyttö. Ne siellä on ainoastaan
tällä valokuituyhteydellä päästäisiin niin kuin vastaamaan niitä tarpeita, mitä mahdollisesti myöskin niin kuin tulevaisuudessaan uusia vielä niin kuin tuntemattomiakin teknologioita, mitä tulee käyttöön, ne vastaisi sitten tuo kuitu niihin haasteisiin. Ja ollaan niin kuin esimerkiksi erilaisten näiden kuitukaapeleiden kanssa, eli tekemisissään tässä tapauksessa puhutaan noista maavalokaapeleista, mitkä asennetaan maahan ilman ulkoista suojaa. Niiden pitää kestää sitten se asentaminen siellä, eli nämä kuitukaapelit, tämän maavalokaapelin ominaisuudet huomioon ottaen, että se kestää meillä sen rasituksen, mitä siihen asennukseen, ylläpitoon ja käyttöön nähen tulee, että se olisi mahdollisimman pitkäaikainen siellä. Ja puhutaan, kun suhteutetaan niitä hintoja siellä, niin myöskin pitää peilata sitä käyttöaikaa, eli puhutaan useista vuosikymmenistä, mitä nämä kuitukaapelit pystyy siellä olemaan. Ja suhteessaan minkä tyyppinen se on se, niin kuin se valokaapeli, onko niin kuin maakaapelia. Vesistöissä voidaan hyödyntää sitten vaikka vesistöihin sijoitettavaa kaapelia joillain alueilla, missä tuo maakaapelin veto on mahdottomuus, ne sitten ilmakaapelit ja niin edelleen. Mitä etuja tosiaan meillä se valokaapeli tuo? Se nopeus ja vakaus on ne tärkeimmät siellä suhteutettuna siihen mobiiliyhteyteen nähden. Ja se laatutekijä, eli meillä puhutaan symmetrisestä yhteydessä, tuo lähetysnopeus, vastaanottonopeus pysyvät niin kuin samalla tietyllä tasolla verrattuna siihen vallitsevaan nopeusluokkaan. Eli noissa mobiililaajakaistoissa tulee aina ongelmaksi se suuri vaihteluväli tai sitten alueen niin kuin käyttäjämäärät, jos sieltä tulee erilaisia ruuhkahuippuja tai sitten ulkoisia tekijöitä, ihan säätilaa tai välttämättä vaikka se käyttöpaikan haasteellisuudet. Meillä täällä Etelä-Karjalassa esimerkiksi on paljon erilaisia niin kuin maastonmuotoja ja maastoesteitä, mitkä hankaloittaa sitä signaalin toimivuutta siellä mobiiliverkossa. Vähän avataan sitä valokuituhinnoittelumallia sieltä, mitä se esimerkiksi tällaisessa kyläkuitutapauksessa, mistä se hinta lähtisi koostumaan, mikä se voisi olla se suuruusluokka. Tuossa TEAN osuudessa näitä jo käytiin tuolta esimerkkejä ja erilaisia niin kuin toteutusmalleja. Oli pienempi kyläverkkohanke, että sitten tuolta Tunturi-Lapin alueelta näitä isompia yksiköitä. Ne vähän suhteutetaan, että minkälaisia niin kuin malleja sieltä löytyy. Eli siihen valokuidun rakentamiseen liittyy niitä alueellisia yhteisiä kustannuseriä ja sitten tosiaan semmoisia, mitkä on niinku siihen alueehen rakennettavaan ympäristöön ne yksilöivät tekijät, eli vaikka erilaiset tosiaan maaston muodot, tielinjaukset,
onko vesistöä alueella tai vastaavuuksia, miten lähdetään niin kuin toteuttamaan siellä se valokuiturakentaminen. Ja tosiaan sitten siellä tulee noita rakentamisen vaiheita, miten se toteutetaan, minkälaisella kaapelityypillä ja niin edelleen. Markkinaehtoisen rakentamisen harjoittavat operaattorin hinnat on niin kuin viitteellisiä, mitä tuolta nyt tulee seuraavissa kalvoissa esille. Mutta niin kuin suurimmat kulut siinä valokuiturakentamisessaan ne tulee pitkälti siitä työstä. Eli suhteessaan nuo tavallaan kaapelit ja siihen tulevat niin kuin laiterakentaminen, se laiteinfra, ne on sitten niin kuin pienin tekijä siinä valokuiturakentamisessa. Tuolla nyt niin kuin esimerkkiä sieltä, mistä se, niin kuin se valokuiturakentamisen työ koostuisi. Ne siellä olisi esimerkkinä vaikka se liittymän avausmaksu, liittymäpalvelun käyttöönotto, kuitupäätteen asentaminen ja sitten mahdollinen vaikka varausmaksu, jos se meidän kiinteistökuitu ei sillä kerrallaan tule niin kuin aktiivikäyttöön, mutta halutaan varata se ominaisuus siihen omalle kiinteistölle, ne sieltä mahdollinen tuleva kuluerä sitten. Kaapelin asennus sieltä kiinteistön niin kuin tontin reunalta aina siihen kiinteistölle asti, suuruusluokka ja minkälainen niin kuin, sitten se puhutaan niistä tonttikaapeloinnista, kuka korvaa sen ja mikä on siellä niin kuin, tavallaan se tuetun asentamisen arvo vai onko siellä niin kuin oma rahoitus tai talkoo-osuus sinne sitten eri rakentamisen vaiheissa. Ja tuonne on tuotu niin kuin hinta-arvioita, esimerkkejä siitä, vaikka siitä tonttiasennuksesta puhutaan noin suuruusluokkaa, mikä voisi olla, eli semmoinen muutamasta sadasta sinne 300–400 euroon. Ja sitten taas esimerkiksi se, niin kuin se kaapelin kaivumetrihinta ihan siellä runkokaapelin vedossa, ne nykykustannuksilla arvioidaan vaikka niin kuin sieltä 12–20 euroa se kaivumetrin arvo, mikä esimerkiksi voisi niin kuin ajatella, kun täällä jos semmoista kyläkuituhanketta lähtisi toteuttamaan. Mitä näyttelee nuo päätelaitteet? Huomataan, eli niin kuin esimerkiksi vaikka valokuitupäätelaite, pitkälti hinnat on samantyyliset, mitä puhutaan noissa mobiilivastaanottiversioissa 5G-modemeissa tänä päivänä. Eli hintaluokka siellä noin 150 euroa ja ylöspäin olevat laitteet. Sitten mahdollisesti, jos TV-palvelut tuodaan myöskin sieltä verkkoyhteyksien kautta, IPTV, Internet-TV-boksit suurin piirtein saman tyylisesti hintaluokat lähtis menemään siellä. Ja nämä on niinku tavallaan kaupallisen operaattorin niinku viitearvoja, mitkä nyt voidaan niinku suhteuttaa siihen vertailuun siellä mobiililaajakaista versus tämmöinen valokuituyhteys niin semmosessa. Mikä olisi sitten sen liittymän kuukausihinnan arvo?
ja nopeusluokkasuhde. Moni operaattori tarjoaa esimerkiksi avaus nopeusluokkaa tuo 100 meganen. Ne puhuttaisiin siellä 30-40 euron hintaluokasta. Esimerkiksi tälleen nyt vaikkapa täällä Rautjärvi-Parikkala-akselilla, kun taajamaan tuodaan nyt operaattorivetoinen rakentaminen tuon PLCn suhteen, ne siellä puhuttaisiin tuosta 300 megasesta yhteydestä, mikä siellä on ollut se suosituin, mitä kiinteistölle on ollut saatavilla, ja siellä on se hintahaitari tuolla 40 ja 50 euron välissä. Verrokkina keskimääräinen hinta 5G-liittymässä, vaikkapa kauppanimellä se 400 meganen, mikä tiedetään ja tiedostetaan, että se on operaattorin nimellinen maksimi näissä mobiiliyhteyksissä, mikä ei toteudu kyllä. Ne siellä puhutaan myöskin siitä hintaluokasta 30-35 euroa. Ja suhteessa sitten vaikka sieltä noita 5G-reititintä ja sille laajennettavat tukiasemat, ne pyöreästi lähtee sinne arvoon 400-500 euroa, jos se otetaan laajemmillaan tämmöiset nykyaikaiset verkkolaitteet käyttöön. Ne suhteessaan se hinta tämmöisten laitteiden osaltaan ne menee aika lailla käsi kädessään. On se yhteystapa sitten valokuitu tai sitten mobiililaajakaista. Liityntätyypit sieltä, eli kiinteistöön kaapeloidaan valokuidun tapauksessa. Tuodaan se valokuitu sinne meidän kiinteistöön sisään ja tuodaan sillä valokuitupäätteellä sitten sisäverkkoon mahdollistettavaksi. Eli löytyy sitten sieltä valokuitupäätelaitteesta ne ihan nämä sisäverkon normaalit Ethernet-portit, millä sitten voidaan sitä sisäverkkoa lähteä rakentamaan joko langallisesti tai langattomasti. Yleensä meillä siellä kotona jo niitä langattomia tukiasemia tai vastaavia on olemassa, mitkä pystytään hyödyntämään siellä valokuitupuolella ihan sitten samalla tavalla. Eli se päälaite siinä valokuituyhteydessään vaan vaihtuu. Ja tosiaan ne sitten siellä pystyy siellä kiinteistön sisäverkkoa, mitä moni on ehkä esimerkiksi viime vuosina lähtenyt rakentamaan tai vahvistamaan. Ne tässä tapauksessa meillä se valokuituyhteys tulisi sinne kiinteistöön jostain pisteestä ja lähettäisiin sitten rakentamaan sitä tavallaan sitä koko meidän kiinteistön verkkoa näillä erillisillä tukiasemilla, mitkä mahdollisesti siellä olisi jo valmiina. Eli tuodaan langattomasti tai sitten lankaverkkoa hyödyntäen. Joo. Eli hyvä huomio sinällään, eli tuo Wi-Fi-yhteys tänä päivänä, ja etenkin nyt viimeiset, vaikkapa nyt mennyt kesä, saatikka vuoden takainen, milloin täällä nyt alkoivat
nämä puheluiden kuuluvuusongelmat, mitä ollaan sivuttu myöskin tässä hankkeen yhteydessä, ne olisi osittain pystyttäisiin vastaamaan siihen, että hyödynnettäisiin niitä FIFI-puheluita sitten. Eli moni on sitten kysynyt että esimerkiksi, että miten tämä valokuitu meillä edesauttaa niihin puheluiden paranemiseen tai kuuluvuuden paranemiseen. Vastaus olisi se, että meillä kun on vakaa yhteys nettiyhteyden puolestaan, ne pystyttäisiin puhelimella sitten hyödyntämään näitä niin sanottuja FIFI-puheluominaisuuksia, mikä edesauttaa sitä puhelimen kuuluvuutta siellä sitten. Ja eikö niin Pasi, että sitten, jos on sellaisia kiinteistöjä, jotka on taas jäänyt tämän ulkopuolelle, tämän valokuidun, niin siinä vaiheessa, kun puheluja alkaa kulkea sieltä wifi-puheluina, niin siinähän vapautuu kaistaa myös heille, jotka ei ole päätynyt tähän kuituratkaisuun. Eli monta kertaa se on nimenomaan se ruuhka, että siellä niin kuin kaista ei riitä, kun tulee kesäasukkaita ja on kovaa käyttöä ja jotkut kelloajat vuorokaudesta on erityisen ruuhkaisia, niin se auttaa. Niin kyllä, eli niin sen mobiililaajakaistan hankaluus on siellä esimerkiksi just haja-asutusalueelle, mitkä vaikka ajatellaan nyt kansankielisesti nuo meidän tukiaseman mastot, mitkä on sijoitettu vaikka useastikin sille, että se palvelisi mahdollisimman niin kuin laajaa käyttäjäkuntaa, eli mastot varmaan monellakin alueella ne on sijoitettu sille mäkien huipulle tai läheisyyteen, mistä pystyttäisiin niin kuin takaamaan mahdollisimman suuri se peittoalue sille tukiasemasolulle. Mutta siellä tulee sitten se kapasiteetti vastaan, eli jos niin kuin käyttäjämäärät lisäytyvät, tulee vapaa-ajan asunnoille kävijöitä ja ylipäätään alueella käyttömäärä lisääntyy, millä noita päätelaitteita, mitkä internetyhteyttä tarvitsee, ne silloin ollaan ongelmissa, että meillä ei niinku kaista riitä yksinkertaisesti. Ja myöskään sekään ei ole niinku vastaus siinä, että ei ole mitenkään todennäköistä, että lähdettäisiin semmoista rakentamaan sitten tiheämmäksi näitä mastoverkostoja, eli nehän kustannustekijä on myöskin, eli monikaan operaattori ne ei ole kiinnostunut lähtemään tihentämään esimerkiksi 5G-ominaisuuksilla olevia tukiasemaverkostoa. Ja joka tapauksessa, millä se yhteys sinne meidän mobiilitukiasemaan tulee muuten kuin sillä valokuidulla. Eli sitä runkoverkkoa joka tapauksessa tarvittaisiin valokuidun piiriin. No tosiaan noita laajakaista-hankkeita siellä EU-maaseuturahoituksella käydään läpi ja näitä esimerkiksi just näitä kyläverkkohankkeita, niin kuin tuolla jo käytiinkin, ne käydään ja rahoitetaan esimerkiksi sieltä sitten sieltä maaseuturahoituksen kautta ja nimenomaan semmoisille alueille näitä kyläverkkohankkeita ja sitä rahoitusta, joissa nämä nopeudet ja ylipäätään se tietoliikenneyhteydet ei markkinaehtoisesti lähtisi normaalisti rakentumaan. Eli juurikin niin kuin haja-asutusalueet, missä niin kuin välimatkat ja käyttäjämäärät sitten asettaa niitä haasteita, ne olisi vaihtoehtona yksi sitten
tämän tyyppiselle rakentamiselle. Mitä siellä pitää lähteä huomioimaan, on niitä erilaisia lupa-asioita ja sopimusten syntymistä siellä. Eli tavallaan se valokoitu investointi alkaa sillä suunnittelu- ja lupaselvittelyllä. Lähdetään niitä maanomistajia haarukoimaan siellä ja liittymäsopimuksia keräämään, eli kiinteistöjen halukkuutta liittyä siihen valokuituverkkoon. Ja sitten tosiaan erilaiset luvitukset ja kuulemiset, mitkä siihen prosessiin kuuluvat sitten. Sitten nuo urakkasopimukset, eli pyydettäisiin tarjouspyynnöt urakoitsijoilta, kilpailutetaan ja ylipäätään sitten myöskin se kiinnostus, että mikä operaattori tarjoaisi meillä sen päätepisteen siihen, että minkä operaattorin runkolinjaan pystyttäisiin vaikka tämä kyläverkko sitten tuomaan. Ja esimerkiksi täällä saaren Akonpohjassa, mitä tuo kuitu kiinnostaa kartta meillä on nyt näyttänyt, että voisi olla semmoinen mahdollisuus olemassaan, ja siellä pitäisi esimerkiksi nyt lähteä sitten operaattorilta kysymään sitä kiinnostusta, onko kiinnostusta lähteä rakentamaan taajaman ulkopuolelle, tai vastaavasti pystytäänkö heidän tarjoamaan kuituun ne liittyä sitten, eli päästäisiin sopimukseen sen suhteen sitten. Huonoin tilanne olisi se, että jouduttaisiin hyödyntämään tai rakentamaan uutta kuitukaapelia, eikä päästäisi hyödyntämään olemassa olevia linjauksia tai kuidun päitä sitten siihen esimerkiksi mahdolliseen kyläverkkoon liittyessään tai rakentamiseen. Siellähän se stoppaisi sitten hyvinkin äkkiä. Semmoiset asiat ne pitää ottaa siellä esityössä aina selville. Ja tosiaan eri niitä vaiheita, eli millä tyylillä sitä se kuitu onnistuisi, onko se vaikka siinä kyläkuituhankkeessa, mitä aktiivinen kyläyhteisö lähtisi viemään, ne mitä työvaiheita siellä on. Monesti mielletään, että se on hirmu teknistä, mutta siellä voitaisiin ajatella hyvinkin, että miten täyttää esimerkiksi sitä talkootyön osuutta. Eli kaikkihan ei ole sitä pelkkää IT:tä, siellähän on ihan käytännön töitä, ennakkoraivausta tai vastaavaa työtä, mikä monestikin täällä meillä maaseudulla asuvien ihmisten tekemänä ne onnistuu ihan muitta mutkitta. Ja mitkä on niitä tukikelpoisia työvaiheita, mitä siihen tukea ja mihin sitä tukea voidaan käyttää, ne olisi nimenomaan se kaapelin asennustyö, onko se sitten auraamalla tai kaivuulla, teletekniset työt, eli nämä teletekniset tarkoittaisi nyt sitä juuri niitä kuidun päättötöitä sieltä, eli jos meillä on niitä kuidun liittymäkaivoja tai kuidun hitsaamista siihen runkolinjaan tai niitä teknisiä töitä, mitkä monesti tulevat sitten ihan teleurakoitsijoilta, niitä töitä voidaan sitten näillä
niin kuin käyttää sitä saatavaa tukia. Ja mihin sitten materiaalikustannuksiin, esimerkiksi niihin kaapeleihin, eri aktiivilaitteisiin, näihin kuituputkiin, kaikkiin, jos tarvitaan niin kuin laitetiloja ja erilaisia niin kuin liityntäpisteitä, ne luonnollisesti ne on kaikki niin kuin siinä tuen piirissä sitten. Ja myöskin siellä, niin kuin siellä aloitusvaiheessaan nämä kaikki selvitystyöt ja lupakustannusasiat, ne on myöskin niitä tukikelpoisia sitten. Tuolla roikkuu tuo tukea ei voi saada kustannuksiin, jotka syntyvät sieltä tilaajaliittymän viimeisestä 100 metristä. Se on niin kuin vähän jännä poikkeus, sentään se jo tuolla aikaisemmilla kalvoilla siinä hintaesimerkkivaiheessa oli, eli se niin sanottu tonttikaivu siellä. Monesti se on niin kuin rajattu sen tuen ulkopuolelle, mutta niin kuin tämmöisessä kyläverkkotyössä ne monetkin noista meidän esimerkkeistä, siellähän kun oli jo niin kuin innokkuutta, että hankitaan vaikka se pienkaivuri ja edesautetaan sitä valokuidun saantia sinne kylälle. Sehän ei monellekaan kylälle ne ole ongelma se oma tonttikaivuu siellä. Ja tosiaan kuka voi saada sitä tukea, ne on niinku erilaiset yhteisöt, kyläyhdistykset tai muut vaikkapa nyt sitten se osuuskuntamalli tai nytten myöskin sitten se paikallisoperaattori, mikä olisi niinku hirmu hyvä tilanne, jos näkisi niinku tuommoinen kaupallinen tekijä meillä niinku sen potentiaalin, että ahaa, täällä olisi vaikka tämmöinen kyläalue, missä tuo kiinnostus onkin esimerkiksi, että siellä 3-4 kilometrin säteellä ne olisi reilu 20 kiinnostunutta. Ne mahdollistaisikin esimerkiksi sen, että se operaattori kiinnostus rakentamaan sen verkon sinne sitten, just esimerkiksi tässä Akonpohjan tapauksessa. Tämä nyt on tosiaan spekulaatiota, mutta voisi olla ihan jopa niin kuin suotavaa ja toivottavaa, että siihen niin kuin jo operaattorit tarttuisivat. Ja sitten tosiaan, että niin kuin jos lähdetään nyt sitä verkkoa rakentamaan siellä vaikkapa kyläverkkonimellä tai kylävetoisesti, ne muistaa se, että se aina se tuet tulee sitten niin kuin jälkikäteen, eli niitä rahoitusmalleja, millä pystytään se toteuttamaan se työvaihe ennen kuin päästään siihen tukiosuuteen käsiksi, miten se hoidetaan, niin se pitää olla sitten selvänä. Muutama sananen niistä mobiilitukiasemista. Eli esimerkiksi tuossa 5G-verkossa se runkoyhteys on toteutettu valokuidulla ja tosiaan tukiasemat sijoitettu sille, että ne niinku tarjoaisi sen mahdollisimman laajan käyttöalueen. Ja tosiaan kumpi on niinku järkevämpää tai todennäköisempää, että operaattorit lähtisivät tekemään tihentämällä
tämmöistä tukiasemaverkkoa vai rakentamalla näitä valokuitulinjauksia, millä sitten tasapainotettaisiin näitä mobiilitukiasemien käyttäjiä. Eli kaikkihan meistä ei välttämättä sitä valokuituyhteyttä tunnu sitten niin kuin omassa elämäntilanteessaan esimerkiksi tarvitsevan. Ne toki niin kuin sitten tämmöinen vahva mobiilitukiasemaverkko ja siellä sitten taustana se valokuituasiakkaat, ne tasapainottaa sitä alueen niin kuin toimivaa yhteyttä niin kuin kaiken kaikkiaan. Eli tämä niin kuin ajatusmaailma, tarvitsenko sitä valokuituverkkoa siinä omassa arjessani, ne on yksi jarruttava tekijä myöskin toki sen hinnan kanssa. Eli niin kuin hinta ja se tarve, että pärjäänkö sillä mobiiliverkolla, ne on semmoisia jarruttavia tekijöitä. Ihan muutama asia katsotaan ja sitten päästään tuolta keskustelemaan. Eli se monelle tuttua tuo langattoman verkon, niin kuin mitkä ne on ne haastetekijät. Näitä en niin kuin sen pitemmin käy läpi tässä enää. Se on meille niin kuin monelle tuttu juttu. Ollaan näiden kanssa painittu jo vuositolkulla. Eli tosiaan se yksi iso tekijä täältä meidän niin kuin näkökulmasta on tuo maantieteellinen sijainti, eli tuo valtion rajat suhteessaan sitten tähän käytettyyn mobiilitekniikkaan nähden me ollaan niin kuin altavastaajana verrattuna tuonne Sisä-Suomeen nähden, missä niin kuin pystytään käyttämään vahvempia signaaleja ja sitten vastaavasti niin kuin noita suuntauksia pystytään käyttämään paremmin. Eli tuosta lainattuna tuolta Pohakaisen Tuomon kalvoilta, eli meillä on siellä tämä itärajanne reilu 60 kilometrin kaistalle, mikä jääpi sen vahvan 5G-verkon ulkopuolelle. Ja se on semmoinen tiedostava tekijä, mikä puoltaisi sitä valokuiturakentamista meillä. Niin, sitä ei ole muista saanut. Kyllä. Ja sitten se liittymä priorisointi kanssa, Niin. mitä ei myönnetä kyllä. Ei myönnetä saatikkaa, että sitä ei niin kuin monestikaan siitä ei oteta sitä keskusteluun ensikään, että ollaan niin kuin siinä kohtaa myöskin niin kuin heikommassa asemassaan verrattuna vaikka sitten tosiaan ne tuolla muualla Suomessa oleviin vastaaviin yhteyksiin nähden. Tuossa nyt esimerkkinä kuitenkin 5G-verkon modeemi, tuommoinen ulkomodeemi, millä ollaan vähän saatu parannusta aikaan. Eli 5G-verkon taajuudethan ovat niin hankalat monesti, että se verkkopeitto esimerkiksi kiinteistön sisälle, ylipäätään se toimiva niin kuin yhteys ne kiinteistön sisälle 5G
verkossa ne on hankala, niin sitten tämmöinen ulkomodeemi blokkaa sen, että me saadaan se signaali tuotua siihen laitteeseen, mikä sijoitetaan vaikka meillä kotona ulkoverhoukseen tai mastoputkeen ja tuodaan siitä sitten niin kuin kiinteällä kaapelilla sisätiloihin ja jaettaisiin sitten vastaavasti, kuten tuolla edellä oli niillä langattoman kotiverkon päätelaitteilla. Eli tällä on niin kuin tämmöisillä ulkomodemeilla päästy vähän helpottamaan sitä arkea ja on niin kuin minunkin asiakaskunnassa ja ylipäätään täällä alueella ne ovat saaneet silleen helpotusta siihen nettiongelmiinsa tämmöisillä ulkomodeemiratkaisuilla. Mutta siinä on just semmoista niin kuin ikävää tekijää, mikä esimerkiksi tässä menneenä vuosina oli, että joudutaan niin kuin kokeilemaan ja toteamaan se tilanne vähän niin kuin käyttäjäkohtaisesti siellä, että ollaan erilaisessa asemassa. Meillä saattaa tämmöinen ratkaisu siinä, vaikkapa siinä naapuri kiinteistössä toimia, mutta mennään vaikka tyyliin muutama 100 metriä epäedullisempaa kohtaan, se ei välttämättä sitten ne samat lääkkeet onnistukaan siellä. Eli ollaan vähän samassa jamassaan kuin aikanaan se 3G-4G-verkon murrosvaihe. Jouduttiin niinku kokeilemaan ja käyttämään niitä eri versioita, että päästäisiin eteenpäin siinä arjessa. Ja tosiaan siellä Traficomilla esimerkiksi noita nopeuskarttojahan, mitä tuossa TEAN osuudessa oli, että ovat aika lailla niinku suuripiirteisiä ja näyttävät monesti sen meille liian hyvältä ollakseen niinku käytännössään kuitenkaan totta. Eli huomataan niinku arjessa, että ei se ole ne nopeudet sellaiset, mitä nämä niinku operaattoreiden kartat saatikka tuonne eri niinku intresseihin olevat karttamerkinnät ne näyttävät. Mutta tuolla esimerkiksi ne löytyy sieltä meidän rajakuntien kuitusivulta tämmöinen linkki, kun päästäisiin tuohon bittimittarisovellukseen, mikä tuossa alkukesästä sinne löytyi sinne Traficomin tai avattiin sinne sivuille. Ja se on niinku rakennettu puolueettomaksi sille, että se ei suosi mitään niinku tiettyä operaattoria tai palvelun tarjoajaa ja antaa aika hyvää osviittaa siitä meidän käytössä olevasta verkosta, näyttämällä niinku siitä verkosta niitä perustietoja. Ja näitä pystyy sitten halutessaan ne tilastoimaan ja jakamaan sinne eteenpäin. Ja siitä annettu niinku se tavallaan se tietone edesauttaisi sitä, että meillä niitä verkkotietoja sitten päivittyisi myös sinne todellakin sinne kartoille, että minkälainen se tilanne todellisuudessa on. Ja niin kuin TEAkin päätti oma osuutensa sinne karttalehdykkään nähden, meillä on tosiaan siellä nettisivuilla se kuitu kiinnostaa kartta, ja sinne on ilahduttavan paljon noita tikkareita tullut täältä meidän koko alueelta, eli
Ja tämä Saaren seutunen lähti silleen aktiivisesti mukaan, että tuossa nyt esimerkkikuvassa sattuu tuolta Rautjärven seuvulta tuo esimerkkikuva, mutta myöskin tämä Parikkalan pohjoispäänne mukavasti on niitä kyläryppäitä ja noita pisteitä sinne ilmestynyt, että käykää tosiaan tutkimassa näitä meidän sivuja ja tutustumassa sieltä aineistoon ja jättämässä tämä kiinnostusilmoitus siitä valokuidusta. Ja jos tuntuu, että ei halua sitä ilmoitusta, että siitä jää merkintä tuonne karttaan, niin sen voi jättää myöskin silleen, että ei karttamerkintää siitä. Eli täällä kartalla meillä näkyy vaan oikeastaan se osoite, siellä ei näy kenenkään yhteystietoja eikä mitään yksilöiviä tietoja. Semmoinen oli minun osuus tässä. Nyt voidaan kysymyksiä. Koska nyt meillä ei ole enää mitään esitystä tuolla. Tämä kun on tiedonvälityshanke, niin me puudutettiin teidät just tällaisella kaikella informaatiolla, mitä me ollaan tämän alueen asukkaina itse haluttu etsiä näitä vastauksia sillä perusteella, että me tiedetään, että mikä asukkaita kiinnostaa. Mutta toki on vielä paljon asioita, mitä täytyy selvittää. Ja sitten jos jollain kylillä lähdetään liikkeelle, niin vielä enemmän on selvitettävää. Mutta silleen meidän pitäisi tätä epärealistisena, että esimerkiksi kun me Pasin kanssa käytiin sitten on varmaan 2 vuotta aikaa, kun me käytiin tuolla Pohjois-Kymenlaaksossa, missä nyt tämä kuituosuuskunta on myyty BLClle, niin silloin siellä eteni hyvin nämä kyläverkkohankkeet ja ne kyläläiset oli äärettömän tyytyväisiä, kun me käytiin heitä tapaamassa. Ja siellä se kannattavuuden raja oli silloin, että jos 500 metriä kohti on 1 liittyjä, niin silloin se kannattaa. No tietysti kustannustaso on noussut 2 vuodessa, mutta pienikin kylä voi tällaisen kyläverkon tehdä ja hyvin suunniteltua puoliksi tehty. Että minä olen hirveän optimistinen, että näitä kyläverkkohankkeita lähtisi ja ei annettaisi periksi sille, että vaikka kunnat ei näihin lämpenisi, niin se voi olla, että nämä eteneekin paremmin, kun ei niin kuin kuntia sotketa muuta. Että yhteistyötä, että jos esimerkiksi välirahoitusta tarvii nämä hankkeet, niin tällaiseen. Ja sittenhän, kun nämä yhteydet on niin paljon huonontunut, niin minä muistutan, että siellä kansalaisadressi.fi-sivulla on semmoinen adressi, jonka voitte käydä allekirjoittamassa, ja sen otsikkona on just nämä itäisen Suomen puhelin- ja tietoliikenneyhteyksien parantaminen, eli semmoinen vetoomus, jolla yrittää kiinnittää huomio siihen, että tämä ei ole vain 20-30 ihmisen ongelma nyt täällä, vaan tämä koskee satoja, jopa tuhansia ihmisiä täällä itärajalla. Ja sitten vielä tuolla Facebookissa me on jaettu, kun me etsimällä etittiin, niin me löydettiin vihdoin sieltä Traficomin sivuilta se semmoinen lomake, millä voi huonoista puhelinyhteyksistä ilmoittaa Traficomille, koska hyöhän on sanonut, että se pitää sitten kuluttajan itse ilmoittaa ja sitten ruvetaan selvittämään. Ja me ajateltiin, että jotta me saataisiin Traficomkin uskomaan, että tämä ei ole vain 1-2 ihmisen ongelma, niin täyttäkää niitä häiriöilmoituksia sinne. Jos ei netti toimi kotona, niin vaikka kauppareissulla sitten, että se lomake löytyy sieltä Rajakuntien kuitu Facebook-sivulta. Ja että me kiitän tästä ja voidaan vielä jutella, nimittäin minä napsautin vielä kahvinkeittimeen 1 pannusen kahvia, että juo kahvia, mutta kiitän teitä, että olette jaksanut kuunnella ja voidaan tämän, nyt kun varmaan live-striimi katkaistaan, niin vielä jäädä tähän rupattelemaan ja toivottavasti tavataan tämän asian tiimoilta mahdollisimman pian. Mutta kannustan teitä jo senkin takia, että tämän alueen arvo säilys ja näiden kiinteistöjen arvo säilys. Ja myös samalla niin se olisi meiltä signaali siihen, että nuoret voi muuttaa tänne takaisin. Täällä voi tehdä töitä, täällä voi viettää vapaa-aikaa ja täällä näkyy Yle vielä muutaman vuodenkin päästä. Että kiitos kaikille läsnäolijoille. Kiitos. Kiitti.